Joo, tässä taas. Yleensä jos olet laiton maahanmuuttaja tai pyrit johonkin maahan, yleensä se tehdään salaisesti, pyritään pääsemään rajan ohi ja sitten haluttuun maahan. Harvemmin kylläkin sitä julistetaan julkisesti, että pyrin tänne ja isitetään tätä maata. Nyt on käynyt niin tuossa Meksikossa, tai no, Guatemala ja Salvador, tai siinä Meksikon rajalla on nyt iso joukko ihmisiä, jotka on julistanut, että ne pyrkii Amerikkaan. Jotkut puhuu parista tuhannesta, jotkut sinne 7-8 000 asti. En tiedä kai tällä hetkellä vähän, miten ne numerot lasketaan ja mitkä väitetään. Osa on ehkä lopettu. Kumminkin ne aikoo lähteä ihan kävelle tänne asti. Meksikon rajalle voidaan hyvältä, no, kävelee 8 minuuttia päivässä arvion mukaan, että se voisi mennä parista viikosta kuukautta tai pidempään. Edellyttää, ettei mitään tapahtu ja oot hyväkuntoinen ja voit jatkaa kävelyä. No, tämä on aikamoinen urakka, silti sillä pitäisi olla hyvät varusteet, ruokaa ja juomaa ja mahdollisia lääkintähuoltoa tai muita tallella, että niin onnistuu. Sitten varo ehkä sadetta tai jotain tapahtumia, jotka on yllättäviä. Tämä on sinänsä aika rajua, että tällaista yritetään, varsinkin julkisesti, mutta tässä voidaan pohtia, onko tämä sitten vaalitapahtuma joko demokraattien taholta, että katsokaa, pakolaiset on epätoivoisia, mihin pitää auttaa niitä, rajoittaa ihmisen tunteellisuuteen. Tai sitten onko se republikaaninen ajatus, että katsokaa, mikä määrä ihmisiä tulee, meidän täytyy estää ne, koska osa niistä on no, kyseenalaisia tahoja ja emme ole varma, keitä he ovat. Jokainen voi päättää että itse, että kumpaa teoriaa uskoo vai onko tämä joku spontaani tapahtuma. Se on vähän outoa, tällainen määrä ihmisiä kokoontuu. Ja sitten he lähtisivät marssimaan Amerikkaan päin. Jos pari viikkoakin olisit marssinut ilman ruokaa, ilman varmuutta ruoasta ja juomasta, niin mitenköhän siinä käy? Että tässä voi olla jostain syystä ne on varmoja, että ne saa ruokaa ja juomaa ja ehkä apua, ehkä kuljetuksenkin matkalla. Mutta se varmuus voi hieman karista. Eiköhän Trumpihan uhkas lopettaa, että kaikenlainen apu ja tuki ja ehkä kauppaakin laitetaan rangaistuksia kaikille maille, jotka päästään läpi. Tietenkin tässä hän on jokaisen maan pitäisi vahtia omia rajoja ja katsoa, ettei kukaan luvattomasti pääse sieltä. Että tässä on sinänsä aikamoinen uhkaus. Ja Trumpin, no, tunnetaan siinä, että se saattaa toteuttaa uhkauksensa. Ja osalla on tehnytkin jo. Että nyt nämä maat on mielenkiintoisessa tilanteessa, että päästäänkö ne menemään. En ole ihan varma, onko Meksiko nyt päästänyt läpi ainakin kaikkia, mutta se pyrkii ainakin jotain, jonkinlaisen ratkaisun keksimään, että saisi kasvot pelastettua ja jotain tehtyä. Mutta tämä on mielenkiintoinen tilanne. Nyt joudutaan oikeasti testaamaan sitä, haluaako ihmiset estää, miten ihmiset äänestää tässä tapauksessa, jos tästä tulee äänestyskysymys. Amerikassa on kyllä paljon muitakin tapauksia, miten tämä menee, mutta tästä on nyt tullut tämänhetkisen tapa, miten siinä käy. Mutta kuten kaikki tietää, nämä maat ei ole niitä, missä, no Meksiko kohtalle, Honduras, Guatemala, El Salvador, kaikissa maissa vähän huono tilanne, mutta kaikki pakolaiset ei ole sieltä, niistäkään maista peräisin. Mutta onko nämä sitten syyt, että yrittää Yhdysvaltoihin? No, joidenkin mielestä on. Kato, jos siihen ne pääsee maahan ja ehkä saisi töitä, no, niin ne pystyy lähettämään niitä rahoja, mitä saa Amerikassa, niin niihin omiin maihinsa. Loogista. Ja sen takia hänen useimmat valtiot haluaakin lähettää. Se on sijoitus saada se ihminen sinne maahan ja sieltä sitten hän lähettää rahaa kotimaahansa tai omille perheille ja muita. Kätevä. Tietenkin vastaanottaja vaan miettii, että sitten se raha ei jää niihin omaan maahan. Tämäkin on siellä taustalla. Mutta kumminkin, miten tämä ongelma ratkeaa? Veikkaanpa, että aika karusti. Jossain vaiheessa yksinkertaisesti tilastollinen matematiikka ei anna sitä. Ja Trump on tässä tapauksessa osoittanut, että se aikoo ajaa tässä asiaa. Sehän uhkasi sitä muuria rakentaa. Ja se on yksi vaalilupauksista. Sen kannattaa, että takuulla kannattaa sitä. Ja tässä tapauksessa nyt ei tiedetä, mitä muut äänestäjät tuumaa.
ja mitä itse asiassa demokraatikin tuumaa. Voihan nekin ajatella, että okei, tässä on joku ratkaisu keksittävä, että näin käy. Kumminkin tässä pitäisi muuttaa se pakolaisaalto. Se on aika yllättävän vaarallinen se matka. Niin kuin sanoin, pystytte siitä kävelemään sellaisen maan läpi, vaikka sä saisit tukea. Useimmiten se tuki on rikollisjärjestöiltä. Sä maksat rikollisjärjestöiltä, että nämä veissut läpi. Ellei se oli erikseen jotenkin valtion tekemään, mutta siinä tapauksessa se olisi aika paha rike lakeja kohtaan, tai kansainvälisiä lakeja kohtaan. Vaikka ei olisikaan, niin Trumpi tässä tapauksessa pistäisi kunnon rangaistuksen. Hei, mehän maksetaan, Eurooppahan maksaa Turkille siitä, että se pitäisi ne maahanmuuttajat poissa Euroopasta. Että ei siinä nyt mitään silleen kummallista. Mutta jos niin ei tapahdu, niin mitä tapahtuisi? Sen lisäksi siinä matkalla, ne on etupäässä, niin kuin on valitettavasti huomattu, nuoria miehiä, jotka pitäisi olla, kai jotkut sanoo, että eikö niitä pitäisi omassa maassa olla, tehdä se paremmaksi ja rakentaa olosuhteet siellä hyviksi kaikille, ettei tarvitsisi lähteä. Tämäkin on se kysymys. Mutta tietenkin näiden maiden hallinnot, aluksi ne pysyvät siellä, niiden pitäisi ensin parantaa niin kuin, tämä nuoriso, mitä sille pitäisi tehdä, saada töitä, työllistää ne, parantaa työllisyysnäkyviä, parantaa olosuhteita ja muita. Jos se ei onnistu, pystytään toisista, sen pitää saada jollain tavalla pysymään rauhallisena. Jos sekään ei onnistu, sen pitää päästä niistä eroon. Paras tapa tässä tapauksessa lähettää ne muualle. Esimerkiksi Syyriassahan niin kävi, ja se diktaattori haluaa enää niitä maasta karkotettuja ihmisiä takaisin. Niistä on vaan ongelma. Koko muissa maissa ne aiheuttaa siellä ongelmia ja estää sitä puuttumasta omiin asioihinsa. Ja tämän matkat on myös siinä mahdollisia naisille. Pitää tietää, että onko se 4/5 joutuu väkivallan ja muun uhriksi. Miettikää hetki, useimmiten ne antaa niille naisille mukaan raskauden estotabletit. Minkä vuoksi? Ne joutuu matkaamaan etupäässä miesten ja rikollisjoukkojen ympärille, jotka ei ole välttämättä niin hyvällä maineella. Se on aika karu tilanne, mutta silti ne katsoo, että heillä on se matka tehtävä, joten he on valmis tekemään tällaisen teon. Aika karu, sanoisin. Kumminkin. Ja nyt, onko tämä vaarallisempaa, että tämä mahdollistetaan matka, vai pitääkö laittaa sille, että maan ei pääse, jolloin ihmiset ei edes lähde yrittämään, ja ehkä rupesivat parantamaan oman maansa tilannetta, että näin kävisi. Tämä onkin näitä mielenkiintoisimpia kysymyksiä, johon kohtapuoliin ehkä voidaan ruveta tuumimaan, että minkälaisia vastauksia meidän pitäisi saada. Tästä on nyt tullut tällainen kysymys, että näemme miten käy. Tässä kaikki. Jatkoon.